kinkku pitää paistaa itse, joulukuusi pitää hakea. Joko se käydään ostamassa tai sitten haetaan tuolta Parkanon perukolta omasta mettästä. Mutta hyvin perinteisiä juttuja. Kaiken maailman laatikot ja luotikot pitää olla ja rosollit ja muut. Ja se on niinku, se on sellainen juttu. Ja sitten on sellainen tietty perinne ollut myös se, että mitä mun äitivainaani jo pyöritti, niin että ihmiset, niin kuin meidän suku ainakin suurelta osin niin kokoontuu joulupäivänä kimppaa, vaikka jouluaatto oltaisiin sitten omien perheiden tai omien porukoiden kanssa, niin joulupäivänä sitten nähdään vähän niin kuin isommalla jengillä. Se on varmaan aika normaali suomalainen joulu. Mä oon joskus sanonut tyttärelleni, että joulun musiikkirooli, tai mikä rooli musiikilla on niin kuin minun jouluin, niin mä oon sanonut, että mun joulu alkaa siitä, kun radiosta tulee ekan kerran Nisse-polkka. Ja se vanha, se 50-luvulla levytetty Nisse-polkka. Se on niin kuin jostain syystä lapsuudesta jäänyt mieleen, että se oli niin kuin se juttu. Koska silloin ainoa joulumusa, mitä tuli, niin se tuli radiosta. Koska ei muun muassa välinettä ollut. Niin se kun rävähtää, niin jaha, nyt alkoi joulu. Mä oon Mustarenpaita, terve. Joulukassikampanjan kummisetä. Ja ei muuta kuin rock, rauha ja hyvä tahto. Kyllä näin on.